Focal Fossa 20.04 Ubuntu. Mähän olen Ubuntun käyttäjä tai KDE Neonin. Ylipäätänsä mä käytän yleensä Plasma 5. Ja te jotkut varmaan muistatte videon, jossa mä olin humalassa. Ja mä tein tai kerroin siinä sitä, että miten ylpeästi ja hienosti minä käytän Gnomea. No, mä asensin nyt tämän uusimman Ubuntun, mikä siis, tuliko sitä tänään nyt sitten niin kuin virallinen beta jo julkaistiin, niin mä asensin sen tuossa viime viikolla ja mä oon nyt käytellyt sitä ja mä oon laittanut sen tavallaan mun kakkoslevylle ja mulla on Ubuntu edelleen niin kuin tavallaan primäärikäyttiksenä, mutta nyt mä oon vähän sitä mieltä, että mä en halua tosta pois enää. Siis tää on aika järkyttävää sinänsä. Siis mä kaipaan tiettyjä plasman asetuksia ja sitä, että mä pystyn muuttelemaan paljon asioita melko helposti. Mutta nyt tämän kanssa, varsinkin Gnomin kanssa, niin toi on taas kivaa toi tietokoneen käyttö. Et se ei ole vaan sitä, että tehdään joku tietty juttu, vaan jos mä haluan tehdä jotain kivaa tai niin kuin jotain hienommin tai asetuksia tai jotain muuta parannella, niin mun täytyy oikeasti tehdä se. Mä en vaan klikkaile tai etsi jotain pikakuvakkeita sitä varten. Jotenka koneilu on kivaa nytten. Ja nyt mä oon miettinyt tässä ihan tosissaan sitä, että pitäisikö mun mennä ja vaihtaa takaisin Gnomeen. Osittain tää on ollut jopa helpompaa, koska tuolla kun sä oot KDE tai Plasma-ympäristössä, niin sulla on jostain syystä semmoinen hirveä tarve saada kaikki ohjelmat toimimaan sit tavallaan niin kuin sen KDE tai Plasman käyttöliittymässä, että sen pitää tavallaan olla niin kuin KDE-sovellus, että sä haluat käyttää sitä siinä työpöydällä. Vaikka se tukee aika hyvin jo GTK-sovelluksia tälleen näin, mutta tässä sitä ongelmaa ei ole, että itse asiassa niin kuin Gnome aika hyvin handlaa myöskin niin kuin Plasma-sovellukset tai KDE-sovellukset. Mä en oikein tiedä, miten se pitäisi sanoa, halutaanko me käyttää kumpaa. Mä oon yrittänyt mennä siihen, että mä sanon aina Plasma 5, mutta kyllä se aina se KDE tulee sieltä kummittelemaan. Ja ilmeisesti myöskin KDEllä ollaan menossa takaisin siihen suuntaan, että tämä on KDE ja Plasma on vaan niin kuin käyttöliittymä, tai siis se on tavallaan sen työpöydän virallinen nimitys, mutta siis kaikkihan tuntee KDE:nä. Mutta joo, anyways, niin Gnome handlaa tosi hyvin, se osaa laittaa oman käyttöliittymänsä GTM:n niin kuin tavallaan otsikkopalkit ynnä muut, niin ne näyttää niin kuin ihan kuin ne olisi GTK-sovelluksia, eli Gnome-sovelluksia, mutta esimerkiksi KDE Live, mitä mä käytän videoiden tekoa, eli KDE Liveahan mä oon käyttänyt jo useamman vuoden ajan. Mä oon itse asiassa aina käyttänyt KDE Livea silloin, kun mä Linuxissa editoinut videot. Jopa silloin, kun mä olin Gnome-käyttäjä, niin kyllä siellä oli aina KDE Live. Mutta anyways, kyllä se niin kuin nyt jotenkin vaikuttaa siltä. Ja vielä nyt, kun mulla on toi AMD näytönohjaaja tuolla, niin tämä kaikki, mitä tämä on, Linuxin työpöytä, niin kyllä tämä vaan näyttää toimivan. Ja sitten myöskin toi Xrender-tuki on parempi, eli mä voin noita muokattuja resoluutioita ja skaalauksia käyttää Gnome-ympäristössä paremmin kuin KDE:ssä. Siellä se Plasman, esimerkiksi työkalupalkit, niin ne ei välttämättä, tai se koko se Plasma, että jos ajatellaan tuo kakkosnäyttö, kun mulla on pystyssä niin kuin tilt-moodissa yksi näyttö, niin, niin jos mä X-Granderilla laitoin 1.5 skaalauksen yhteen näyttöön vaan,
niin plasma 5 ei tajua sitä, vaan se jättää sen työpöydän, itsessään sen työpöydän, mihin laittaa vaikka kuvakkeita tai mihin kaikki ikkunat asettuu, niin se jättää sen edelleen tavallaan niin kuin isommalle skaalaukselle. Tai niin kuin, mutta se jättää sen niin kuin edelliseen tilaan. Se ei osaa niin kuin muuttaa sitä. Mutta jos mä avaan ohjelman, niin mä pystyn avata sen kyllä koko ruudulle. Mutta esimerkiksi työkalupalkki tai ylipäätänsä palkit, mitä sä laitat työpöydälle tai sivuun, näytön sivuun, niin ne ei pääse niin kuin ylittämään sitä uutta kokoa tavallaan, että siihen ei niin kuin päästä, vaan se jää siihen vanhaan kokoon. Jos mä nyt tämän selitin tarpeeksi vaikeasti, mutta niin kuin, mut Roomin puolella tätä ongelmaa ei ole, koska Roomi sinällään hän ei piirrä mitään pakkeja yhtään mihinkään, niin se ei siitä hirveästi välitä. Mutta myöskin sitten, että niin kuin plasmassa tämän näki siinä hyvin, että jos sulla oli taustakuva siinä työpöydällä, niin se taustakuva jäi edelleen pieneksi. Se ei ikinä renderoidu kokonaan siihen uuteen skaalaukseen tai uuteen resoluutioon, jos sä käytät X-Renderi-sovellusta tai työkalua muuttamaan näitä aspekteja ja muita. Mutta Chromilla ei ongelmaa. Ja en tiedä, mä en tosiaan tiedä mikä siinä on, mutta se toimii. Sitten muutenkin paljon näpsäkkäämmältä tuntuu tämä Gnomin käyttöliittymä. Et se on aina ollut kyllä. Et silloin kun mä vaihdoin KDE:hen, niin se lähinnä tuli siitä, että se muokattavuus on siellä niin helposti saatavilla. Kun niin Gnomissa, niin voi olla jopa niin, että se joudut ihan oikeasti menemään niihin konfitiedostoihin ja tekemään, kun mitäkin ikkunamanageria siellä. Et niinku, et, tota, siis tota noin, niin kirjoittaa käsin niitä konfitiedostoja. Ja se just ehkä tässä onkin kiva, että niinku mennään takaisin niinku juurille. Edelleen niinku, kyllähän mä niinku tuolla Plasmassa tai KDE:ssä, miten mä haluan sen sanoa tai miten te haluaisitte sen kuulla, mutta anyways, niin kyllä se, mä käytän sielläkin näppäimistöä. En mä käytä siellä hiirtä paljon ollenkaan. Mutta Gnomeissa se on vielä selkeämpää, eli niin kuin näppäimistö on ihan niin kuin koko ajan. Et tämä on. No en mä tiedä tällä niin kuin jotain no en mä oikeastaan selaimessakaan. Missäköhän mä tätä käytän? Ei, missä mä käytän tätä? Tämä on ihan pölyinen kenttä. En mä käytä sitä missään, en mä tiedä. Mutta siis onhan toi. Missä, hitsi, nyt mä rupesin miettimään, että missä mä käytän hieltä. Missä mä oon viimeksi käyttänyt sitä? Mä tein Gmailissa jotain, mitä mä. Siellä, en mä. No kuitenkin jo verkkosivuilla tulee joskus jotain tarvitsee siitä. Mulla on kuitenkin niin kuin numeronäppäimistöllä, mulla on sitten, mä voin sieltä kursori siirrellä, jos on pakko ja näin poispäin. Mutta en mä niinku, en mä käytä oikein hiirtä. Mitä ihmettä, en mä oikein käytä sitä missään. Ah, Tian Weaverissa, sieltä tarvii käyttää, koska ne kaikki näppäin, kun mulla on niin kustomoidut tietenkin kaikki oikotiet ynnä muut pikanäppäimet, miksi suomeksi sanotaan, no shortcutit, niin ne tulee päälle ton Tian Weaveriin, niin sitten kun mä menen toisen koneen työpöydälle, niin siinä tarvii tätä. Et se on niinku luontevinta, että mä rupean toisen koneen konfeja muuttaa sen takia, koska ne tulee päällekkäin mun koneen kanssa ja silleen niinku, että ei. Niin käytän siellä hiirtä, mutta se nyt ei ole se pääpointti, että käytäisiin sitä vai ei. Mutta tosiaan niin kummatkin työpöydät sopii todella hyvin niin kuin hiirettömään käyttöön vallan mainiosti. Et niin kuin, ei se ole mikään, kumpikaan ei sitä niin kuin erityisesti odota eikä vaadi, että sun pitäisi käyttää. Et ne osaa niin kuin
toimia todella hyvin niin kuin saman tien jo pelkästään näppäimistöllä. Sitä ongelmaa, se ei niin kuin ole se syy, miksi mä nyt haluaisin, mutta tämä on niin, kuin niin nopea. Siis, Ubuntu on nyt onnistunut jossain. Tai en tiedä sitten, onko se Gnomea, että kumpi tässä on onnistunut, tai kummatkin on onnistuneet. Mutta siis tämä niinku, siis on näpsäkkä, tämä on täysin virheetön, niin kuin yleensä nämä kaikki Ubuntu Devel-versiot on ollut, niin kauan kuin mä muistan, niin ei niissä ole koskaan ollut mitään niinku, pysäyttävää ongelmaa. Mullahan on siis myöskin tuo Ubuntu, missä mulla on vielä se päätyöpöytä tuolla toisella osiolla, niin, sekin on Develi, että sekin on 20.04 tällä hetkellä. Mutta siis mullahan on semmoinen tapa, kun mä käytän Ubuntuja, niin Ubuntustahan ei ole sellaista rolling release-versiota olemassa, mikä niinku tavallaan päivittyy jatkuvasti ilman, että odotat jotain, että sieltä tulee joku LTS tai joku välipäivitys, joku tämmöinen. Mutta sitten jos sä siirryt sinne Develiin, eli tavallaan niinku aina seuraavaan versioon, että se on niinku kehityksessä koko ajan, niin silloin Ubuntusta tulikin yllättäen, oho, rolling release. Ja näin mullakin. Siksi mulla on tällä hetkellä Ubuntu 20.04, koska se nyt vaan tulee sieltä. Että niinku, mä en ole sitä niinku, että hei, kokeillaan nyt tämän Ubuntu 20.04, vaan siis tää on ollut se, mikä se on ollut, joku 19, mitä 10, vai mikä se oli. Että sille ei sinänsä ole mitään väliä ikinä koskaan ollut mulla. Mutta nyt kun monet puhuu tästä, niin ne haluaa fossaa nyt, tai focal fossaa, vai onko se focal fossa, mä en edes tiedä, siis koodinimi, niin ne haluaa esitellä sitä muut videon tekijät. Mä ajattelin, että no, mäkin voin puhua siitä, mutta mä en nyt rupea mitään screen-juttuja tekemään, koska kyllä kaikki tietää, mitä Ubuntu näyttää, ei siinä nyt ole mitään ihmeellistä. Se ei ole muuttunut. Te ette voi nähdä katsomalla sitä, että katsokaa kuinka nopea tämä on, koska se näyttää aina samanlaiselta. Se tunne tulee siinä, kun sä käytät tuota. Ja siksi mä voin sanoa, että tämä on, niinku, siis tämähän on valmis käyttöjärjestelmä jo, mutta kun sitten tehdään LTS, eli tämmöinen niinku pitkän tuen versio, onko se nyt 5 vuotta kerrallaan, että sinne tulee sen jälkeen vaan tietoturvapäivityksiä näin, kun tavallaan se LTS on lyöty pakettiin. Niin ne haluaa sitten testata sitä, ja sitten sanoo, että tämä ei ole vielä valmis. Ja nyt se on beetassa. Mitään ongelmia. Mä käytän kuitenkin aika monipuolisesti Linuxia, niin mä en ole törmännyt missään mihinkään ongelmiin. Mä en ole törmännyt mihinkään kirjasto-ongelmiin. Mä en ole törmännyt mihinkään kääntämisiin. Siis kehitystyössä missään ei ole tullut mitään, koskaan ikinä. Kerran itse asiassa muuten, joo, hei, en voi sanoa ikinä, koska joku Ubuntu-versio oli semmoinen, joka se lähetti, sieltä tuli tavallaan niin kuin rikkinäinen kernel image, ja sekin nyt oli helppo sitten korjata tietenkin failsavein kautta, mutta sieltä tuli rikkinäinen kerneli heti, kun sen tavallaan valitsi grupista, niin se vaiski ruudun pimeäksi. Ja siinä oli, että se kerneli oli jotenkin väärin pätsätty, mutta sekään ei siellä kauan kerennyt olemaan, kun sekin korjattiin sitten. Mutta niinku, se on yksi ainut kerta, ja tästä on vuosia. Tästä on tosiaan, siis milloin tämä Devel-systeemi alkoi, niin joskus silloin. Että siitä on paljon aikaa. Silloin oli kernelit varmaan jossain nelosessa. Nelosen alkuvaiheella varmaan. Mutta mä halusin kertoa siitä vaan, vaikka mä nyt on hyvin vaikeasti tämän lähtenyt kertomaan, mutta siitä, että Focal Fossa, niin kuin minä sanon, on valmis, on erinomainen käyttöjärjestelmä. Erinomainen Linux-jakelu. Ubuntu on nyt takaisin siellä, missä se jonkun aikaa on ollut vähän niin kuin piilossa, tai se ei ole niin kuin, se ei ole ollut siis tuo Gnome, mitä ne käyttää, ja
ja mitä ne on niin kuin muokanneet jonkun verran, niin se on ollut tosi sellainen, en voi sanoa epäluotettava, mutta se ei ole ollut niin kuin se on ollut vähän outo sekasikio silleen, niin kuin, että kun se ei ole ollut oikein gnoomikaan, mutta se kuitenkin on ollut gnoomi. Ja sitten siellä on niitä liitännäisihmetyksiä, että siellä on Ubuntun omia juttuja, ja sitten jos sä laitat sinne jotain, menet tuolta extensioneista hakemaan jonkun vastaavan, niin sitten sieltä tilttaa niin koko selli menee jumiin. Mutta sitä ei ole nytte. Et esimerkiksi nyt kun on tämä Ubuntu-valikko, mistä tuli aikanaan paljon valituksia, että se on riisuttu ominaisuuksilta ja näin poispäin, että jos sinne asentaa alkuperäisen, mikä nyt olikaan, mä en edes muista, mutta siis kun sitä ei ole tarvetta asentaa enää, siis kun toi toimii hyvin, toi valikkolistaus tuossa, ja niin kuin, et ei niin kuin ole mitään syytä enää edes hakea niitä NS-alkuperäisiä top-ikonseja, ei tarvi enää erikseen, koska tämä Ubuntu-versio toimii hyvin. Ehkä jos jotain pitää sanoa, niin ehkä mä muuttaisin tapaa, miten Ubuntu tai Ubuntu Gnome näyttää noin viestit tai ilmoitukset. Eli se notification-systeemi on vähän hölmö. Ja se näkyy myös siinä, että se ei kunnioita mustaa tai tummaa teemaa, vaan sieltä tulee aina valkoinen tavallaan lappu, missä on mustaa tekstiä, ja se näkyy vähän aikaa keskellä niin kuin yläruutua. Ja se on vähän semmoinen, että mikä juttu tämä on, että miksi mä en saa sen taustaa tummaksi ja tekstiä vaaleaksi. Ja mä oon yrittänyt löytää ne konfit, mutta mä en löydä. Mä vaan veikkaan, että jossain on vaan joku, että mä voin itse laittaa sinne joksu heksakoodit väreille, mutta en ole löytänyt vielä. Enkä ole kyllä hirveästi etsinyt, mutta yhdessä vaiheessa mä vähän selailin, niin kuin, että mikä voisi olla niitä. Ja D-konfia ynnä muita, mutta en ole löytänyt sitä vielä, ja se varmaan korjataan, koska nythän toi on beta vastaan, että ehkä se fiksataan, en tiedä. Mutta kivoja juttuja on, suosittelen kokeilemaan. Voin ihan uskallan jopa sanoa, että suosittelen sitä ihan tavalliseen päivittäiseen käyttöön, koska niin se on mullakin. Mulla on ollut aina bossa, tai siis aina ollut tämä Devi-versio, että niin kuin. Että onhan se sitten, että jos jotain menee niin ikävästi pieleen, niin onhan siinä sitten aina se semmoinen vaihe, tai se pelko, että joutuu nyt alkaakin säätämään jotain, kun pitäisi tehdä jotain muuta. Se on aina olemassa silloin, kun käyttää näitä tämmöisiä epävakaita versioita, mutta ei ole sellaisia tosiaan tullut, niin. Et siitä vaan päivittämään. Että ei kai siinä. Ei kai siinä. Ja sitten muuten oli puhetta kovasti vielä siitäkin, että toi Ubuntu nyt niin kuin tavallaan haluaa entistä enemmän puskea sitä snappia, eli snappisovelluksia tai jakelusysteemiinsä, että ohjelmien jakelu tämmöistä väylää. Sitten se ei halua käyttää enää mukaan niin kuin APT-tä, APT-kettiä, ja sitten käyttää deppipaketteja. Mutta se ei oikein näy missään, eikä se tule sillä tavalla näkymään. Ehkä niitä, jotka käyttää edelleen jotain tai käyttää noita graafisia sovelluskauppoja. Mikä toi on software? Onko se nyt ohjelmat suomeksi? Niin jos et sä niitä käytä, niin siellä on edelleen ihan olemassa APT ja kaikki. Et ei, se, niin, ei ne poista sitä. Kun ne haluaa nyt vaan puskea sitä, että oletuksena se asentaa, se graafinen sovellus asentaa snapin ekana. Ja sitten ehkä flatbackia silleen, niin kuin, mutta siis sekin tukee APT-tä kyllä ihan hyviä. Mua ei haittaa, vaikka se ei tukisi, koska mä sitä ikinä käytä. Se on jotenkin hölmö juttu se
mä en ymmärrä sitä, että ihmiset menee ja päivittää niin kuin, käyttöjärjestelmän päivityksiä niin kuin graafisella sovelluksella. Se on jotenkin niin kuin, se ei vaan ole oikein. Se ei ole oikein, että niin kuin, kyllä niin kuin, terminaalissa pitää tehdä asiat, mitkä sinne kuuluu. Että, niin kuin, no, en tiedä. Ehkä se on parantunut. Mutta mä en luota. Mä en luota noihin graafisiin asennuksiin ollenkaan. Siis ei. Eikä se sovi mun flowhun edes. Niin kun, että se on jotenkin, koska terminaalissa on helppo olla. Niin. Ja tiliksi muuten. Hei, tiliksihän on aivan mahtava nyt taas, kun on niin kun Gnome ympäri tai GTK-ympäristö. Niin tiliksi. Aivan mahtava terminaalisovellus. Tota noin niin. Siinä on niin helppo jakaa se terminaalin sisältö moneen pienempään terminaaliin, ja se on niin kuin aivan mahtava, aivan huippu. Konsolissa on siis KDE-terminaalisovelluksessa, oletusterminaalisovelluksessa on kanssa tuki sille, että sä voit jakaa sinne sisälle erilaisia ikkunoita, mutta tota noin, niin ei se ei vaan ole jotenkin, mä en ikinä oikein tottunut siihen. Mä en osannut vaan niin kuin ajatella, että se on siinä mahdollista. Mutta tiliksissä, kun se on sen idea jo alkujaankin, niin tota, siinä niitä on. Mulla on koko ajan kolme terminaali-ikkunaa yhdessä terminaali-ikkunassa käytössä, ja tota, ne sopii niin kuin ihan vallan mainiosti, ja ne osaa skaalautua. Se on aivan mahtava. Joku sanoo, että tiliksi on vanhentunut juttu, että mitä mä enää sit lässytän, mutta hei, kyllä se vaan on sen arvoinen edelleenkin. Onhan noita akkele, mikä se oli tämmöinen kiihdytetty versio tota terminaalista, ja sitä on nyt kovasti kehuttu, että se on niinku uusi Jeesus, mutta tota, ei se nyt, mä en ole edes asentanut sitä vielä. Mä meinaan kyllä jossain vaiheessa testata sen, mutta tota, en nyt. Et ei mulla ole mitään tarvetta saada terminaalista oikeastaan sen nopeampaa, mitä nyt tiliksi mulle antaa. Et mullahan on GTK tai Gnome, niin se on jo valmiiksi ihan kaikki, mitä mä näen, niin on jo grafiikka kiihdytettyä. Tota, tää on ihan, ei tää ole mikään softa tota, emulaatio todellakaan. Että tämä on kaikki. Kaikki on AMD:n avoimen lähdekoodin tota, ajurilla ja salavan nopea. Aivan mielettömän nopea. Mutta nyt mulla on se ongelma tosiaan, että jos mä meinaan siirtyä. Siis mä oon rakentanut nyt tästä Ubuntusta niinku, aika niinku, no, täydellisyyttä hipovan. Mut tota, on vielä töitä, mutta mä oon miettinyt, että kun tää nyt on tuolla hitaammalla SSD:llä. Että tota, no, niin kyllä mä haluaisin ehkä, että sitten siellä on se Kubuntu. Onks mä nyt valmis oikeasti purkaa? Mä haluaisin tän nyt siirtää sinne. Kyllähän mä sen voin tietenkin tehdä, mutta ja sit mä voin konfit siirtää pelkästään sit tavallaan uuteen Ubuntu-asennukseen, mutta ehkä sekin. Siis kyllähän noita vaihtoehtoja on, että miten mä pystyn siirtämään tämän nopeammalle levylle, mutta tota noin, niin en mä välttämättä ehkä tarvitsekaan, että tuleeko mulle nyt sit niin päin, että tota, noi testiversiot ja distrohyppäilyt, niin ne menee sit sinne nopeammalle levylle jatkossa, että tota on tärkeä. Siis tää on tämmönen taas niinku oikein tekemällä tehty ongelma. Itsehän tämän aloitin, mutta tota, jos on joku, niin, no joo, en mä itse asiassa kysykään mitään neuvoa tohon, koska kyllä mä pystyn miettimään jo kaikki klonesilla säätöjä ja muita, että tota, ehkä mä lähden niitä kokeileekin jossain vaiheessa. Mut nyt tää toimii hyvin ja tota, sitten se on niin hienoa, kun nämä kaikki selaimet, esimerkiksi mun, mähän käytän nykyään Braveä, Brave-selainta tota noin, niin pääasiallisena selaimena, Chrome-pohjainen, siis Chromium-pohjainen
Eli siinä mielessä aika hyvin hyvin, mutta muuten on tosi hyvä ja näpsäkkä. Ja aika paljon Googlen sontaa on sieltä lisäploitu kuitenkin flakeista, kun katsoo. Mutta tota noin, niin sekin piirtyy niin hienosti tänne GTK-maailmaan, että ei, niin kuin, ei mitään rajaa. Ja kaikki Chromium-pohjaiset yleensä on ollut ongelmallisia tuolla plasmassa sitten. Et on tää nyt niinku, tää on niin jännää, että tuleeko mulle takaisin hyppy. Palaanko minä takaisin maitojunalla kotiin vai miten se sanotaan, että kyllä routa, no niin, no, joo. Mutta joo, ei kai tässä lisää säätämisiä. Mulla on isoja ja kannettavia, jotka mun pitää tyhjentää, mun pitää putsata ne ja laittaa mahdollisesti osiin tai rupeaa jakamaan niitä eteenpäin, mutta joo. Ei kai siinä sen tämmönen avautuminen. Heipä hei.